Okei, eli nyt tämä Demotest-projektin ajo on mulla mennyt tässä läpi ja mulle on tullut tänne priorisaatiokartta sen tuloksena. Mä voin tässä hiiren rullalla zoomailla ja sitten hiirellä voi liikutella tätä karttaa. Ja nythän me nähdään, että tässä on niin kuin Uudenmaan maakunta näkyvillä. Tämä on nyt vähän ankeen näköinen tämä kartta, kun tämä on tämmöinen mustavalkoinen tai harmaa sävy, mutta me voidaan täältä Color Schemeista vaihtaa. Täällä on erilaisia vaihtoehtoja ja tämä Classic Zonation on aika hyvä. Eli tätä nyt yleisesti käytetään siellä meidän luentomateriaaleissakin. Ja täällä on vielä tämmöiset liukukytkimet, joilla voi vähän säätää sitä, että miten nämä eri alueet tässä värjätään, mutta tässä niin tämä top-fraktio niin on tällä punaisella värillä, eli punaisella on merkitty ne alueet, jotka on kaikista arvokkaimpia luonnonsuojelun kannalta, eli jos vaikka tuonne zoomataan tuonne kohtaan, niin me nähdään täällä, niin täällä on yksittäisiä soluja, jotka on merkattu ihan kirkkaan punaisella, ja sitten niiden täällä seassa on tämä vähän tummemman punaista, niin ne on nyt niin tämän meidän Demodest-ajon suojeluarvomallin mukaisesti niin kuin kaikkein arvokkaimpia kohteita, soluja. Ja sitten se, jos tämä on top-fraktio, niin sitten meillä on myös bottom-fraktio, eli kaikista vähäarvoisimmat kohteet näin ekologisessa mielessä, niin ne löytyy nyt sitten täältä ydin-Helsingin täältä alueilta, ja missä oli muutenkin paljon asutusta ja niin, aukeita alueita, koska nyt ne featureit, mitkä me laitettiin tähän analyysiin, niin nehän oli nyt metsää. Siinä oli erityyppisiä metsiä, niin nyt ne metsäalueet on tietenkin saanut tässä ajossa korkean painoarvon, ja sitten metsättömät alueet niin on sitten saanut vähäisen suojeluarvon. Eli aina täytyy tämä on nyt se rank priority map, eli tämän tulkinta täytyy aina suhteuttaa niihin projektin niihin niin kuin data inputteihin ja niihin semmoisiin parametreihin, mitä me ollaan sinne syötetty. Kurkataanpa sitten tuonne text outputin puolelle, eli se on tämä seuraava välilehti tässä. Ja tänne nyt meille onkin tullut yhtäkkiä pitkä litania tavaraa, ja tämä on hirveän hyödyllinen tiedosto, eli tämä on niin kuin logitiedosto, joka kertoo meille, että mitä se Zonationi teki tuon ajon aikana. Eli täällä nyt sanotaan, että aloitettiin Zonation ajo tähän aikaan tuona päivänä, tuossa näkyy minun läppärin nimi, ja että mitä ihmettä siellä tehtiin. Täällä näkyy taas näitä meidän parametreja. Tuolta on haettu settingsit, tuolta on haettu feature listit, eli ne on nämä tiedostot täällä, inputs, settings, inputs, feature lists, niin ne löytyy täältä projektikansiosta, täältä resurssienhallinnan kautta. No sitten output-failit. Niin nyt tehdään tämmöinen output-kansio demo-test. Eli täältä demo-test-projektikansiosta löytyy nyt yhtäkkiä outputs on ilmestynyt tänne. Ja sitten täältä löytyykin nyt kaikenlaista tavaraa. Täältä löytyy TIFF-tiedosto, demo-test, APF Rank Compress TIFF, eli nyt tämä Priority Rank Map, eli se rankkikartta, niin se on nyt tulostunut tänne rasteritiedostoksi, joka me voidaan avata sitten QGIS:ssä tai ArcGIS:ssä, eli se on ihan paikkatietomuotoinen. Tämä Run Info Text-tiedosto sisältää ihan saman tekstilitanian, mitä tämä Text Outputti tässä. Ja sitten täällä on Curves-tekstiä, Features Info. Nämä kaikki tiedostot tavallaan näkyy tässä Zonation kuin puolellakin, eli täällä graafisessa käyttöliittymässä, mutta ne on tallentunut tänne Outputs-kansioon sitten myös. Sitten jos katsotaan, mitä tämä text outputti muuta sisältää, se kertoo täällä, mitä kaikkea ollaan tehty ja mitä ei olla tehty. Täällä sanotaan, removal rule on 2, eli tämä tarkoittaa sitä APF:ää. Tässä warp factor on 2000, eli tosiaan sanottiin sille, että 2000 solua poista kerralla aina. Ja sitten
käytettiin sitä analyysimaskia, se näkyy täällä. Ja sitten sanotaan, että ne inputs ja feature list -failissa niin oli meillä 4 datatasoa, 4 rasteria, joiden mukaan tehtiin tämä priorisaatio. Sitten täällä on laskettu näitä rastereiden ulottuvuuksia. Ja uudestaan mainita, että käytettiin ABF. Täällä sitten vielä kerrotaan, että missä oli nämä kukin näistä meidän metsärastereista, eli niistä biodiversity featureista. Ja sitten se sanoo, että okei, mä latasin. Ei tarvinnut tehdä mitään muunnoksia erityisemmin. No sitten täällä sanotaan, ei olla käytetty edge removalia. Ja sitten ranking starts here, eli tästä vasta se iteraatio pyörähtää käyntiin. Ja tässä alussa kaikki maisema on läsnä yhä, eli mitään ei ole poistettu. Minimum proportion remaining on 1. Ja sitten tässä näkyy ne meidän iteraation stepit. Ne on ryhmitelty tälleen riveittäin tässä. Ja nyt jos mä olisin äsken ajanut tämän läpi sillä, että tämä text output -näkymä olisi ollut mulla auki, niin tämä olisi tälleen pikkuhiljaa kelautunut sitä mukaan, kun se priorisaatio etenee. Ja täältä nähdään, että nyt on alettu ikään kuin syömään niitä meidän data-leijereiden, eli niitä metsärastereiden soluja on alettu poistaa sieltä maisemasta, ja siinä vaiheessa tämä 1, 2, 3, 4, 5 pylväs, joka on siis Y, K, K, N, P, smallest remaining proportion in all biodiversity features. Eli pienin jäljellä oleva osuus niistä meidän niin kuin datarastereista, niin se putoaa alle 1 sit tässä kohdassa. Ja se iteraatio pyörii niin pitkään, kunnes mitään ei ole enää jäljellä. Eli total count of cells removed niin vastaa siihen, mitä meillä alussa oli. Ja tässä on tämä ajon koko kesto, eli 499 sekuntia. Ja sitten lopussa vielä tsekataan, että kaikki nämä meidän datarasterit on syöty tämän priorisaation myötä. Ja sitten se vielä kirjoittaa ne output failit. No sitten täällä on mielenkiintoinen on tämä kolmas välilehti täällä tuloksissa, ja täällä me nähdään nyt sitten näitä performanssikuvaajia. Eli täällä nyt Johnson analyysin alussa kaikki maisema on yhä olemassa, ja lopussa meillä ei ole mitään enää jäljellä. Ja sitten täällä on erilaisia kuvaajia, jotka kuvaa sitä priorisaatio etenemistä ja solujen poistoa sieltä maisemasta. Ja sitten tässä alapuolella meillä on kustannuskuvaaja, joka kuvaa sitten ikään kuin suhteessa pinta-alaan sitä, että kuinka paljon maksaa nyt pikselisoluissa, rasterisoluissa se kyseisen maisema-osuuden suojelu. Nyt näistä performanssikuvaajista, niin nyt eniten huomiota ehkä tässä vaiheessa kiinnitetään tähän ekaan, joka on nyt selkeä, jonka mä olen jo siellä videoluennoissakin selittänyt, että miten tätä luetaan. Ja tähän pystyy sitten lisäämään myös niin kuin yksittäisille noille niille datarastereille omat käyrät, kun nythän tässä oli vaan se keskiarvoinen performanssi ja sitten se minimiperformanssi kuvattu, mutta jokaiselle niille metsätasolle saisi tähän myös oman käyrän. Mutta mä ajattelin, että käytä se siinä kakkosdemossa sitten läpi, ettei tule liikaa uutta asiaa tähän ensimmäiselle kerralle.